No niin, tervetuloa messiin. Me ollaan täällä Hipcom Itiksen salilla ja meillä on täällä Sunday Smashin main eventissä ottelevat Mikael Wilkman ja Aleksi Savola. No niin jätkät, miten menee? Väsyttää. Ihan hyvin. Ihan hyvin. Tämä on ongelma. No niin, kuulostaa hyvältä. Lähdetään tällaisilla vähän tuollaisilla spessummilla kysymyksillä nyt liikenteeseen. Niin, kun katsot nyt vastustajaasi, niin mitä näet? Mikael Wilkman. En tiedä mitä tarkoittaa. En mäkään. Tuo on vähän tommonen hassu. Hassu kysymys, joo. Miksi juuri sä ansaitset voittaa? Aloitetaan vaikka Mikaelista. Miksi juuri sä ansaitset voittaa siinä iltana? Nyt on kyllä hassu kysymys kans. Silleen ansaita. Kyllä. Jos mä haluan voittaa. Ei tässä niinku sille. En mä keksi tohon mitään semmoista järkevää vastausta. Kyllä mäkin haluan vaihtaa. Niin. En mä nyt tiedä. Se ansaitsee, kun tekee enemmän duunia, mutta Niin. en mä tiedä. En mä tiedä seuraa, että onks Mikael ollut treeneissä muuten Itiksen. Mennään kattoo Vili Instagramiin. Et tiedätkö, en mä tiedä sillä. Se kumpi treenaa enemmän tulee voittaa. Niin. Hyvä vastaus. Onko jotain, mitä pelkäät tässä ottelussa tai vastustajassasi, Mikael? Ei mun semmoista mitään erikoista on, mitä mä pelkäisin. Sama juttu tää on mitä kaikissa muissakin. Ei tää mitenkään eroa mistään matsista silleen. Mitenkään. Entäs Aleksi? En mä nyt tiedä, miltä tästä pelottais. Ei nyt oikein mikään. Varmaan se, että murtuu nilkka siellä häkistä ja se ottaa harha-askeleen. Niin Se on joo. se olisi vähän vittu, mä Taittaa täällä nilkkansa. häviä. Joo. Aleksille tällä kertaa. Jos voitat, niin mitä se voitto merkitsee sulle? No, mä voitin matsin. Ei siinä ole tiiäks silleen mitään erikoisempaa. No. Et tiiäks. En mä nyt pidä tätä silleen niin kuin mun elämän tärkeimpää juttu, mutta tiiäks, tietenkin mä haluan voittaa ja sit mä oon voittanut, tiiäks. Joo. Et, Plain and simple. Eli jonkun jatkaa vaan. tiiäks, duuni on niinku tuottanut tulosta. Näin. Niin, eikö se niinku sit, enemmänkin se on se, että on ylpeä siitä duunista, minkä on tehnyt. Kyllä. Niinku merkitsee enemmän niinku, että pystyy itse suorittamaan niin hyvin kuin pystyy. Just näin. Mikael? Mulla on vähän sama vastaus, että sit vaan näkee, että on tuottanut tulosta, mitä on tehnyt. Ei siinä varmaan sen enempää. Kyllä. En mäkään pidä tätä mitenkään silleen niin tärkeänä kuitenkaan. Ei tää mikään champparimatsi kuitenkaan ole. Main event on kumminkin. No main event joo, mutta ei tää nyt silleen mikään... Ei ole UFC-mestaruus. Niin. Ei tuu fyrkkaakaan. Olisi paskainen mestaruusmatsi. Miten tämä ottelu eroaa kaikista aiemmista matseista, mitä sä oot käynyt? Tai valmisteluista? No valmisteluissa nyt se, että mä osaan treenaa kunnolla, mulla on enemmän mikä se on, itsekuria. Ja no se ero on varmaan sillä tavalla, että pääkontakti. Et, no junnumatsit nyt on sillä, ei ole sama juttu ollenkaan, eri juttu. Se on eri peli kyllä. Mitäs sulle? Mulla oikein varmaan... No ei nyt silleen mitenkään silleen erikoista. Sulla on Ehkä kumminkin- taikku ehkä siinä on se eri. Joo. Sulla on kumminkin niinku, pääkontaktillista matsia alla. Että... On. Sitten toi taikku on vähän semmonen... Sitä mä en ole ikinä tehnyt myöskään sillä erikoisesti. Joo. Siinä on ihan uutena juttuna kyynärpäät, polvet. Se on kummallekin silleen, että ei nyt treenatessa uusi juttu, mutta... Kyllä se ihan vitu siistiä on. Onko aloitetaan tai kysytään taas Aleksilta, onko jotain henkilökohtaista syytä, joka puskee sua treenaamaan tällä hetkellä? No, mä haluan olla tiiäks, aina parempi kuin eilen. Se on enemmän se. Mä haluan tehdä paremmin tulosta. Jos mä oon puntilla, mä haluan pystyä tekemään isommalla painolla sarjaa. Jos mä juoksen, niin mä haluan juosta tietyn matkan paremmassa ajassa. Se, niinku, se vaan, että no, mä haluan vaan todistaa itse, että mä pystyn niinku tekemään mitä vaan. Haluan kehittyä. Niin, mä haluan kehittyä ottelijan, urheilijan, ihmisen ja kasvaa.
Tosi. Tuossa sanot liian fiksusti, mulla menee. Ei tarvitse sanoa omalla tavalla. Mullakin on toi, että mäkin haluan vaan puskea itteeni silleen vähän mukavuusalueelta myös pois. Joo. Silleen, että kun tää ei ole kokonaan vaparimatsi, vaan tässä on myös se niinku pysty Kyllä. pelkästään, niin sit se on silleen, kun ei mulla ole yhtäkään pystymatsia muuta kuin se nykämatsi. Joo. Niin siinä on vähän se, kyllä mä tykkään haastaa itteeni tolleen. Kyllä. Minkälaisen viesti haluat jättää yleisölle? Aloitetaan tällä kertaa taas Mikaelista. Minkälaisen viesti haluat jättää yleisölle tämän ottelun jälkeen, voitit tai hävisit? Mä tiedän. Tulkaa seuraavaankin. sen enempää varmaan. Ei mun mitään semmoista viestiä ole. Entäs meidän filosofia? Mitäs mä jos sanoisin? Ei mulla ole mitään Tulee muuta taas viestiä. super deep. En mä jaksa enää. Tosi hyvin. Ei ole viestiä. Nyt ei tule mitään. Se tulee sitten vasta asioita hoidetaan. Meillä vaan jonkun viestillä, että aloittakaa kamppailla, että se on kiva. Joo. Mikä on näistä, Mikael, mikä on näistä valmisteluissa sellainen kovin uhraus, mitä sä oot joutunut tekemään tässä? Sanotaan näin, että onko se karkin lopettaminen, tiedät sä? Ei. Vilettämisen lopettaminen. Mikä se niinku on? No en mä silleen biletäkään mitenkään erikoisesti. En mä oo silleen mitään uhrannut myöskään. Ihan Sä oot niinku elänyt tasaisen hyvin niin siihen asti. Samaa mä teen nytkin, mitä mä teen. Ehkä enemmän jo haluan niinku treenaa, mutta se duuni nyt vaan vähän vaikuttaa siihen. Ja sitä mä en silleen voi uhrata niin paljon. Joo, niin, totta. Mulla on ehkä enemmänkin, mulla on vapaa-aika, että mä en hirveästi kerkeä näkee mun kavereita, että tääkin äijä, niin kun mä treenaan senkaan, niistä tulee nähtyä ja ne ostaa samasta talossa, mutta sitten niin muut frendit, niin ei ole tullut oikein nähtyä, kun ei ole aikaa. Et vaikka jaksaisi niin treenittua aamulla, treenittua illalla, niin en mä jaksa se aamutreenin jälkeen lähteä, mitä ne tekee, jotain pyörälenkkejä, mä jaksan lähteä vetämään millään tsygällä johonkin. Et niin vapaa-aika ja se, ettei niin kerkeä näkee porukkaa. Se kuulostaa siltä, että sä otat niinku, sä ainakin panostat siihen selkeästi, että se ei Joo, ole ihan... ihan... mä oon vähän väsynyt äijä muutenkin, ettei mä vaan niinku jaksa lähteä. Joo. Onko sulla ollut jotain hetkeä, jolloin epäilit itseäsi, niin kuin vaikka menneellä uralla Mikaelista, ja sitten ja miten selvisit niistä eteenpäin? Onhan niistä tietenkin kaikki tommoset häviöt ja muutenkin tommoset, niin kyllähän ne vähän pistää silleen miettii, mutta sit vaan jatkaa eteenpäin. Sitä tarvii jäädä murehtiin mitenkään erikoisesti. Onko se jotain metodeita siihen vai onko se niinku aika, mikä sulla on? Ehkä just se aika ja semmonen ei vaan vittu kiinnosta. Joo. Ihan sama. Kyllä se hetken aika on semmonen vähän ärsyttää koko ajan se, mutta sit jossain vaiheessa on niin sama. Siirtyy eteenpäin niin Ne. sanotusti. Entäs sulla? Mikäs se kysymys oli? Eli onko sulla ollut hetki, jolloin sä selkeästi niin kuin epäilit ittees, tullut sellaisia vahvoja hetkiä ja sitten, että miten sä oot niin kuin päässyt niistä yli tähän pisteeseen? No ei mulla oikeastaan, vaikka silloin kun mä ottelin junnuissa, niin mä en ehkä ottanut niitä tarpeeksi tosissaan, koska siinä ei ollut niinku tietynlaista painet ja mä olin silloin jo niin hyvässä kunnossa, kun mä olin vetänyt sen kova training campin, niin mulla ei ollut tiedäks mitään erikoista tavoitetta muut kuin voittaminen, mutta sit just se, että no se on vähän erilainen peli ja mä vähän ehkä liikaa pisti läskiksi se homma. Ja silloin kans kun mä oon vaikka loukkaantunut tai mulla tuli jotain muuta että mä en oo pystynyt treenaamaan ennen matsia, niin silloin ekoin matsia, niin mä epäilin, että vittu, että pitäisikö nyt mennä, että mä oon ollut taas pois treeneistä, mä vaan pystyn menemään, mutta ei nyt silleen mitään erikoista. Niitä, no perusjuttuja, mitkä nyt kuuluu niin urheilijalle, mutta ei nyt mitään erikoista. Eli ajon kanssa pikkuhiljaa vaan käsitellyt niitä ja sitten päässyt niistä niin yli. Joo, no ei nyt se ole hirveästi mennyt, mulla on ollut jotain parempaa tekemistä sen jälkeen. Joo, niin. Aloitetaan taas Aleksista tällä kertaa. Eli jos saisit valita vain yhden sanan,
kuvailemaan sua ottelijana. Eli yksi sana, joka kuvailee sua ottelijana. Mikä se olisi? No, mikä se olisi? Ärsyttävä. Keksi itsekin kaksi jo. Mikäs sulla? Ulottuva. Ulottuva, okei. Okay. Ärsyttävä ja ulottuva. Mulla on kyllä myös toi ärsyttävä. Se oli vaan yhden saa valikoida. Miten Aleksille taas, että miten sä käsittelet niinku paineen, kun koko ilta kumminkin siinä ottelutilaisuudessa tulee niinku huipentumaan teihin? Teillä on kyseessä nyt odotettu Sunday Smash historian ensimmäinen miksattu sääntömatsi. Jengi venaa tätä. Niin millä tavalla käsittelette sitä painetta? Aloitetaan Aleksista. Millä tavalla? Ei mulla nyt ole vielä mitään paineita tästä sille ollut, kun mitä ottelua sen verran kauan. Et ei mulla ole niinku mitään paineita vielä. Ainoa on vaan se, että kun mä oon niin loukkaantumis altis, että viimeksikin, että eihän Mikaelin pitänyt otella mun broidia vastaan, vaan mua vastaan. Mut sit mä tein häkkipainin, niin mulla meni varmasti ihan vituiksi. Sitten mä koitin potkia sillä näin, se oli ihan semmonen löysä. Koska mä en pystynyt niinku tekemään sillä mitään näin, niin en mä nyt oikein ne paineet tulee siitä, mutta kyllä ne handlää sille, että niinku treeneistä treenaa matsia ja niinku tekee kaikkensa se eteen ja sitten vapaa-ajalla antaa se niinku olla tuolla niinku takana. Et se ei ole niinku koko ajan sun mielessä. Joo. Muistaa levätä kanssa. Se on tärkeää. Kuulostaa aina sieltä, että sä treenat 2 kertaa päivässä. Että sunnuntaina on lepopäivä. Pyytetty lepopäivä on sunnuntaissa, silloin mä en tee mitään. Joo. Mitäs sulla? Main eventti huipentuu teihin. Te pääsette siinä ottaa yleisö haltuun. Just toi, että siihen on niin pitkä aika, niin ei tullut vielä mitään minkäännäköistä painetta. Ja Joo. ei siellä silleen viimeksikään oli, viimeksikin main eventissä, niin ei siinä nyt silleen hirveästi painetta ollut. Sulla on niinku tuttu alue. Kyllä se alkaa olemaan jo ehkä. Joo. Sitten Aleksilla vielä. Miten henkilökohtainen tämä ottelu on sulle? Onko se, onko siinä jotain muuta kiinni kuin vaan urheilumeininki? No ei nyt silleen erityisemmin. Tietenkin mä haluan voittaa silleen mun broidin puolesta, mutta sekin on sanonut mulle ennen sitä matsia, sen matsin jälkeen sanoi, että se haluaa vaan kehäkokemuksen, kun ei se ollut niinku pystynyt, niinku, se oli siellä nyrkkeilyssä niinku pari vuotta niinku siitä aikaisemmin ja se oli siellä kilparimassa joutui lopettaa se, niin kun se on hakannut jotain säkkiä ja sit se kävi niinku pari kertaa mun kontaktien kautta niinku treenaa. Joo. Niin sit sekään ei ole niin iso juttu, kun mä tiedän, että sillä ei ole mitään hampaa kolossa. Joo, ja se otteli hienosti. Mun mielestä se oli niinku hieno matsi ylipäätään. Otteli. Niin, että ei siinä ei ole urheilua ja niin. matsin jälkeen ei mitään, tiedätkö? Elämä jatkuu. Joo. Mitäs Mikael? Ei tässä mitään henkilökohtaista. Mennään lyömään aivosolu pihalle ja mennään vaikka kaljalle sen jälkeen. Mä olin se sanoa siihen samaa ja sit sen jälkeen mennään vaan oikein halvat bisset jostain. Niin. Kuulostaa tosi hyvä. Torso. Onko sulla Aleksi mielessä, no tämä vähän ehkä liittyy tuohon aiempaan, mutta ehkä se ei ole kumminkaan samanlainen, mutta haluatko onko sulla joku mielessä, jolle sä haluat omistaa tämän ottelun? Itselleni. En mä ottele, tiiäks, niinku muitten puolesta. Tiiäks, ei mun tarvitse todistaa itteeni kellekään. Mulla on ihan sama, mitä muut ajattelee. Niinku, ihan sama, että niinku, itselleni. Vaan haluan todistaa itselleen, että mä pystyn tekemään tiiäks, mitä vaan. Tää on samalla hyvä syy päästä taas vitu hyvää kuntoa, tiiäks, kun mä oon treenannut silleen vähän laskasti, kun oli juttuja, mä oon ollut pitkään tauolla ja näin tossa myös kohtaa, niin ei mulla ollut mitään matsia tulossa tai näin. Ja nyt se on taas niinku hyvä, että pääsee sellaiseen rautaseen kuntoon, niin sitä ei tarvitse talvella tehdä mitään kesäkroppaa, tiiäks, että mä vaan pidän sen tosta. Joo. Siis todellakin, toi on oikeesti niinku, siis boostaa motivaatio se, että sun on joku sovittu tavoite. Niin, päivämäärä, kun se on kun tuolla noin, niin se yhtäkkiä niin kuin sitä energiaa kummasti vaan tulee.
Mites toi Mikael, haluatko sä omistaa tämä ottelu jollekin? Onko sun mielessä joku henkilö? Eipä oikeesti. Itselleni kanssa. Haluaa todistaa itsellensä, niin kuin, että Niin. pystyy kehittämään lähteä. Niin. Lähdetään tällaisiin vähän erilaisempiin. Minkä virheen sä uskot, että Mikael tulee tekemään Aleksi tässä ottelussa? Uskot sä, että sillä on joku selkeä juttu, jonka sä tiedät, kun teillä on jonkinnäköistä informaatiota toisistanne? Niin onko sellaista jotain, tiedät sä, minkä sä tiedät, että se tulee tekemään? Tiedätkö, ei sillä informaatiolla oikein tee mitään, me ollaan treenattu viimeksi 2 vuotta sitten kahdestaan. Tiedätkö, niin kuin, että sit me oltiin eri lajeissa eri paikasta, jos me ollaan oltu vaan frendejä, niin ei siinä ole mitään. Se, no, ei nyt pitäisi, mikä on sen verran kauan otellut ja näin, että ei pitäisi, mutta tiedätkö, Tietenkin Jos- jos tulee sattuu varmaan. Ei niin. niin, tiedätkö, jos se niinku aliarvioi mut, niin se on virhe. Niin. Koska no, mä oon treenannut niin paljon pystyä ja näin, tiedätkö, sen jälkeen mä oon paljon vahvempi. Mulla on paljon enemmän painoa, mulla on paljon enemmän lihasmassaa. Onko paljon enemmän painoa? On jo vitusti. Paljon Se se paino. 70 silloin, nyt se on varmasti 80, kun jälkeen näytetään. Kyllä mä joudun tiputtaa painoa. Ja mäkin pudota painoa. Niin, tiedätkö, mä veikkaan, että silloin kun me ollaan treenattu, niin mä ollaan Niin, siis no 77, se on Kyllä tuolla me oltiin- 8 kiloa niin. painavampi, niin mä veikkaan, että me ollaan aika samassa painossa. Niin. Mä veikkaan Mäkin 85. veikkaan suunnilleen. Ei me hirveän erikokoisia. Paljon sä painat 85? Vähän alle. Niin, about sama. Mäkin on joku 84-8. Niin. Mä olisin niin kuin melkein identtisen paino siitä kaikki tässä. No se on hyvä. Joo. Elikkä. Sitten, minkä virheen sä uskot, että Aleksi, jos sä tiedät Aleksista ja muistat Aleksia ja niin kuin, sulla on infoa hänestä, niin minkä virheen sä uskot, että Aleksi tulee tekemään tässä matsissa? En mä noit vanhoja muistele ollenkaan. Sillä ei ole mitään väliä silleen, että mitä ennen on tullut jotain informaatiota, vaan lähinnä se, että sit sä aliarvioit, kato mun pysty. Ei mulla ole aliarvioitu. Okei, hyvä. Kiitos. Siinä on se, että tiiäks, mulla on kuitenkin sille enemmän respektiä Mikaelille kuin tiiäks, perusvastustajalle, koska me ollaan treenattu edes. Me ollaan niinku tiiäks, frendejä niinku tää homma ulkopuolella. Okei, nyt me ei olla puhuttu, tiiäks, kun pitää päästä siihen matsiin. Jos me jauhetaan paskaa joka ilta, niin ei tiiäks, Joo. niin pääse. Et siellä pitää tehdä paljon enemmän duunia sit, niin Niin. tiiäks, ei mulla ole mitään aliarvioitavaa. Et, no huonohan se on, että jos ei ole yhtään keittynyt 2 vuoden aikaista joku vielä, mutta tiiäks, kyllä mä uskon, että kyllä mä otan tää tosissaan, en mä aliarvioi ketään. Kuulostaa oikein hyvältä. Lähdetään Mikaelille. Mikä erottaa sut kaikista, juuri sut kaikista muista ottelijoista? Miksi sä oot niinku erilainen ja omanlainen? Mä en edes tiedä. Ei mulla tuu mitään silleen mieleen. Jotkut on sanonut ihan vitu ärsyttävä. Sitten ottelutyyli. Niin, ja semmonen, muutenkin semmonen, tiedätkö, sparrates tai matsis on semmonen Sitä showboattailu ja tällaista vähän. Ei sitä oo silleen hirveästi, mutta onhan siellä semmoista pikku... Se on pientä psykologista. Niin. Joo. Ja se tyyli on ehkä vähän semmonen ärsyttävä tosi monelle. Just sen ulottuvuuden takia ja sen niinku reachin käytön. Ja sulla on ollut tapana just, se on harvinainen, sitä ainakaan, sen ainakin mulle erottuu. Mä en tiedä, että siis, onko se niinku huomioit sitä itse, mutta mulla ei harvempi halua silleen, niinku, että lähdetään nyt vaikka laittaa hanska yhteen tai jotain tollaista. Niin. Että harvempi vähän, että sä pelaat sen tyyppistä, ainakin sellainen psykologinen aspekti on siinä ainakin mun mielestä sulla. Joo. En mä tiedä sit ootteko tuhannut mun aivosoluin liikaa, niin nyt se ei vaan enää kiinnosta. Mennään vaan ihan sama. Sitten Aleksille sama. Eli mikä erottaa sut kaikista muista otteluista ja miksi juuri sä oot se ottelija, mikä sä oot? Niin. Mä pystyn adaptoitumaan eri tilanteeseen eri vastustajiin. Et tietyn jätken kanssa mä oon tietyllä tavalla, toisen kanssa mä oon toisella tavalla. Niin, eikö mä pystyn adaptoitumaan niin kuin oikeastaan ketä tahansa vastaan niissä vaan taas tilanteessa. Niin, tiedätkö, kun harvoin sillä, niin kuin, että onnistuu kaikki sillä aika tasaisesti. Tiedätkö, että niin kuin, kaikilla on yleensä joku yksi tietty ihan selkeä vahvuus. Joo.
varsinkin pystys. Et jotkut on parempia lyömään, jotkut on parempia potkia, jotkut liikkuu, jotkut on nopeampia, jolla on yhden lyönnin voimaa. Niin ehkä se, että pystyy tekemään kaikkea. Plus sulla on jäätävä kunto. Se on totta. Itse asiassa se joo, mä unohdin melkein. Se on yksi. Joo, mulla on... Mikä mulle ainakin painunut mieleen. Niin. Joo, mulla on kova kardio. Mä en väsy hirveän helposti. Joo. Kisaillaan Honnin kanssa siitä, että kun mulla on parempi kardio tällä hetkellä. Siinä on sen kanssa. Kardiomasinoita kyllä. Joo. Mikä oli hetki, jolloin tiesit, että haluat olla Aleksi kamppailija? Mikä sytytti sulla sen kipinän siihen? No, mitä mä sanoisin, joskus aikoja sitten Fajan kanssa kattonut Rockia. Mun Faija itse oli joskus nyrkkeilijä, joo. Rocky 1, niin sit mä siikäläsin, että mä haluan nyrkkeillä. Joo. Sitten mä kävin joskus nyrkkeilemään junnumpaan, mut sit se oli kaikki teinivuodet ja sun muut, niin sit mä lopetin sen ja no sit mä kävin hetken potkunyrkkeilemään ja sit Alex aloitti vaparin, niin mä menin sen perässä sinne. Joo. Niin sit sen jälkeen mä oon vaan tykännyt. Mä vaan tykkään treenaa. Joo. Se on se pääjuttu. No, Mikael. Mikä sai sut niinku tietää, että sä haluat olla kamppailija? Mikä sytytti sussa sen niinku ensimmäisen kipinän? En mä tiedä, joskus junnuna Fajan kanssa treenattiin kanssa. Tai se on myös pistänyt mut treeneihin silloin joskus. Joo. Ja sit mä vaan aloin treenaa ja sit mä katsoin jotain UFC:tä silloin joskus aikoinaan. Sit siitä tuli semmoinen, että vittu joku päivä siellä. Joo. Joku päivä. Ei sen diipimpää. Sitten lähdetään tällaisella taas vähän, en tiedä onko tämä raflaamampi vai miksi tätä voi sanoa. Miltä tuntuu, että tuhannet ihmiset tulee muistaa tämän illan hyvässä tai pahassa? Luoko se paineita, Aleksi? No ei oikeastaan. Muistakoon ja sano. Sitten jos ollaan jotain sanottavaa, niin voi mennä itse testaa, tiiäks, olla main eventissä. Mutta ei silloin, tiiäks, kaikki voi muistaa ja ajatella mitä haluaa. Se on, tiiäks, kaikilla on oikeus saman mielipiteeseen, niin silleen, tiiäks, se on mulle yksi haile. Kyllä, näin on. Mä oon kyllä samaa mieltä tossa, että jos jollain on jotain sanottavaa, niin voi mennä testaa sen. Niin. Ja kokeilla sitten, että haluuko se sanoa enää sen jälkeen. Et kyllä siitä, jos on kamppailurheilija itse, niin kyllä mä se siitä ymmärrän, mutta sit, tiiäks, perusjantteri, niin tiiäks, no voi muistaa mitä vaan, et tiiäks, Joo. mitä vaan käynyt, ei ne oikein voi tulla meille sanoa Niin. mitään, että sun olisi pitänyt tehdä tällä. Kyllä. Tiiäks, että niinku, saa muistaa. Jep. Muistelkaa hyvällä. Kuulostaa hyvältä. Siis harvemmin, no on joitain kamppailijoita, jotka esimerkiksi jostain tiedät sä näistä julkisotteluista sanoo paljon, mutta harvempi kamppailija sanoo toisesta kamppailijoista, sillä kun jokainen tietää sen, niin kuin, mitä siihen menee. Jokainen tietää sen, niin kuin, sen uhrauksen siihen ja sen, miten raskas se on. Entäs Mikael? Miltä susta tuntuu tietää, että tuhannet ihmiset muistaa tämän illan hyvässä tai pahassa? Luokse paineet? Muistakoon. Hyvä kun muistaa. Niin, hyvä kun muistaa. Se on tärkein. Joo. En mä sitä muuta sillä erikoisesti mieti. Joo. Sitten vielä vähän tämä jatkokysymys aiempaan. Aloitetaan taas tällä kertaa Mikaelista. Tiedät kumminkin vastustajasi. Minkälaisia niin kuin reikiä sä näet tänne pelissä ja miten sä aiot hyödyntää niitä? Eli vähän syvennetään aiempaa kysymystä. Millä tavalla sä voit hyödyntää niitä? No siis mä en tiedä silleen hirveästi nyt. Siitä on hirveän kauan, kun me ollaan viimeksi mitään sparrattu tai mitään muutakaan. Kyllä mä vieläkin uskon vähän, että mä käytän reachia jopa ehkä vähän paremmin. Sulla on kuitenkin kans pitkät kädet, että mä en tiedä sitten, oot sä sitä hinkannut sitten, mut Kaikkea on hinkattu. niin, Pakko ollut hinkkaa. niin. Mut kyllä niinku, sit kun mä käytän sitä reachia silleen oikeesti hyvin, niin sitten kyllä mä uskon, että se auttaa aika paljon. Mitäs sulla?
sulla on nyt, sä tiedät kumminkin Mikaeli jonkin verran, sä tiedät, että minkälaisia reikiä siellä on, niin millä tavalla sä aiot hyödyntää sitä? Mä en mennyt silleen tiedä, mä nyt aiot tässä sanoa, tiiäks, kertoa, jos mä näen. Tiiäks, ei siinä ole tiiäks, silleen mitään erikoista, koska sit, kun mä en kanssa voi tietää, että miten Mikael adaptoituu siihen pelkkään pystyyn. Koska vaparipysty ja tainyrkkeily on ihan eri juttu, ne ei ole yhtään sama homma. Tiiäks, että se on ihan eri peli. Niissä on niin paljon eroja, että tiiäks, mä voin tietää, että se vaan riippuu siitä, miten pystyy adaptoitumaan siihen taikkuun ja näin se, että niin en mä nyt sillä, kun mä en oikein voi sanoa. Tiedätkö? Siitä on niin kauan, kun me ollaan. Niin, kun me ollaan treenattu 2 vuotta siitä, niin ei ole vaikea vastaan. Toi on. Ei se haittaa, jos se on täydellisesti. Mitä haluat, Mikael, sanoa omille kannustusjoukoille ja faneille, jotka tulee kannustamaan sua? Tukijoukkoille. Kiitän. Ja mä en tiedä, mitä muuta pitäisi sanoa. Totta kai mä oon kiitollinen siitä ja silleen iloinen. Aleksi. Kiitos. Eiks, niin kuin, ei voi nyt ole mitään muuta. Kiitos, ja hyvä, jos tulee kannustaa. Ja se on sitten tietenkin eri juttu kaikille tiimiläisille ja treenikavereille. Niin niille se on se taas eri juttu, kun ne ei saa ja näin. Niin kuin, kaikille mä oon kiitollinen, jotka mua kannustaa ja yrittää auttaa. Alright. Entäs, onko sulla jotain viestiä vastustajan kannustusjoukoille, jotka tulee kannustamaan vastustajaa ja toivoo näkevää, että sä jäät hopeelle? No siinähän toivoo. Tai silleen, en mä tiedä mitä tohonkaan silleen vastaisit. Toivokoot mitä toivokoot. Et aio ilmeisesti olla niinku toteuttaa niitä toiveita, et ainakaan halua toteuttaa niitä toiveita. No se ei oo se ehkä niinku tarkoitus. Sitä mä en ehkä mene. Tulee paskamatsi, tulee sinne, ei siinä ole mitään jäänyt. Kädet alhaalla vaan kumminkin. Siinäkin olisi sitä viihdettä tietenkin. Niin se olisi slap fight. Niin siis jos me lähdettäis swingaan, niin sit siinä on se, että jos jompikumpi meistä tulee sen, en mä halua lyö mua, niin ei siinä ole. Niin olisi silleen, toinen heittäisi. Mites sulla, anteeksi Aleksi, onko sulla jotain viestiä Mikaelin tukijoukoille, jotka tulee kannustaa Mikaelia ja toivoo, että sä jäät hopealle? No, kannustakaa hyvin, ei se niinku tiiäks. En mä halua lähettää viestiä kenekään fanijoukoille sillä, että niinku. Saat sä siitä voimaa vai onko se haittaako se vai onko se niinku neutraali? No ei se haittaa, kun ainahan joku on sua vastaan. Ketä tahansa vastaan sä ottelet, niin siitäkin on fanijoukot, jotka haluaa, että sä häviit. Niin, ei mulla ole mitään se erikoisempaa viestiä. Kuuluu peliin. Niin. Näin se on. Sitten lähdetään tekemään tällainen, niin kuin kumpikin saa tehdä oma analyysin siitä. Mixed Rule-matsi, eli aloitetaan taista. Jos selvitään toiseen erään, toinen erä tulee olemaan vapauttelu. Jos selvitään siitä, 3. erä on thai-boxingi. Ja jos vielä selvitään siitä, niin siinä on 4. erä, joka on vaparia taas. Niin miten te näette, aloitetaan Mikaelista, miten te näette tämän matsin kulun? Miten tämä tulee teidän pään sisällä, jos te analysoitte tämän koko matsin, niin miten se tulee menemään? Mikael? No siis, mulla päässä pyörii se, että ei se tuu menee sinne 4. asti. Se on joko valot pois tai sitten jotain muuta. Jommalta kummalta. En mä niinku lähettäis huutelee, että jom vittu tyrmäys, saa vaan tietää, että se ekas. Sillä se on, ei se tuu päättyä sinne niinku 4, mutta jotain tulee tapahtua. Eli sä näkisit sen, että se niinku, sä et tiedä ihan tarkalleen missä, mutta sä näet, että se loppuu jossain. Niin. Se tuskin menee 4. Sitten, Aleksi. En mäkään usko, että se niinku menee täyteen aikaan. Et niinku, se voi taas olla, että sit se on menossa siihen ja sit tulee Max Holloway. Pistetään nyt vittu show vielä pystyyn, et tiiäks. Ihan sama, että niinku. Sitä mä toivon Williamilta.
Mut se... Niin, Mutta jos se menee 4, niin mä haluan, että sä toteutat sen munkaan. totta kai mä toteutan sen sunkaan. Voin luvata sen sulle. No niin. Voiko siitä lyödä kättä päälle, jos menee 4? Okei. Mulle käy. Se pistetään hyvä show. Kun tiiäks, mä tiedän, että me ei kumpikaan haluta otella tylsää matsia, Niin. vaikka me niinku kavereita ollaan. Tiiäks, niinku, mieluummin otellaan kunnolla ja paiskataan kättä päälle sen jälkeen, kun se, että juostaan toisimme pakoon. Niin. Tiiäks, Todellakin. mut niinku, mä sanoin, että en mäkään usko, että tää menee niinku 4. Mä veikkaan, että siinä voi tulla jossain vaiheessa, riippuen miten nämä erät menee, että saattaa tulla se, että mun kardio tulee siihen, kun mä pystyn painamaan sen koko matsia ja mä en väsy. Ja no, tietenkin me ei nyt voi ikinä tietää, niin kuin, voihan sit valotkin mennä pois päät jommalta kummalta, mutta kyllä se, että sekin nyt aika harvoin käy, että niin kuin, mä tiedän. Ja jos se menee pisteelle, niin toivotaan nyt, että on edes viihdyttävä matsi, mutta se on sen verran pitkä matsi, että en mä usko, että kyllä se johonkin päättyy. Se on niin siinä on bonuserä, että se on niin kuin ihan tällaista Niin. uutta aluetta kummallakin. Se on niin kuin 4. Melkein se jampperimatsi. Se on lähelle jo. Lyhyemmät erät, Niin, 12 minuuttia. Joo, 3 mennään. Tosiaan se on pienillä hanskoilla. Eli tässä on niinku, se on sen takia, että ei siinä tarvitse vaihtaa välissä hanskoja. Se on erätaukoja, koko ajan vedetään pikkuhanskoja. Ja se on aina niinku sopittu one. Onks kyynärpääsuojat? Kyynärpäsuojat on jalkasuojat on. Polvissa ei oo mitään. Ei ole, ei polvisuojia. Sitten aloitetaan tällä kertaa Aleksista. Eli vapaamuotoinen viesti Mikaelille tässä näin. No, ei mun nyt oikein mitään muuta, että toivottavasti pääset nyt treenaa tarpeeksi, että saadaan hyvä matsi. Että niinku mennään nuottelemaan ja saadaan tää homma pakettiin silleen hyvällä tavalla, tiiäks, et ei mitään tylsää matsia näin, et hyvä matsi. Ei mulla oo mitään, tiiäks. Toivon, että treenit menee hyvin näin. Sama juttu, eli sulla on vapaa viesti, mitä sä saat. Älä loukkaan. Nyt ei. Ainakaan ennen sitä. All right. Tehdään sitten vielä face-offi tossa. Kiitos. Eli Mikael The Magician Wilkman vastaan Aleksi Savola main eventissä. Tulkaa keskelle ja kattokaa toisenne silloin. Ruodatte mikkinauhan. Tässä on tosi vaikea pitää. Niin on. Se on aina sama homma. No niin. Ei ole kenkiä jalassa. Siikatkaa vielä tonne Yes. Eli 14.9. main eventissä Aleksi vastaan Mikael. Let's go. Kiitos. Sunday Smash 4.